insurgents. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. Let's mennä. Voimme vielä jonkun kerran yrittää kuakea sitten ihan ihme salas. Yks. Appa. Assisti. Pistän pressin tohon, noin siinä on yks downi. Yks tappa. Tulla meni tos. Hän on vähän hyvää sinne. Menee alaspäin. Se joku ostettiin. Jop. Downi. Helppaa. Mulla on sulle selfie, sulla on toinen selfie. Joo, mulla on toinen selfie. Ei tää. Mä heitän naden sinne. Joo, heitä. Sinne niin. Täys crack. Hyvä, kill confirm, hyvä. Okei. Siellä ei oo enää kavereita, koska... Tule! Mä hyppäsin pois, mä oon kaasus. Wipe. 2. Kolmas tänään, mitä? What's wrong with us? Apu on koiran kaulkona, niin voi kuvat siihen asti, kun se tulee. Miten sä hoitelit sen? Siis sä hoitelit ton ja sillä toiselle... Ei ollu. Jäikö se toinen niinku kaasu? Ei vaan. Neljä kolme sulla. Orbs.